terve kaikille, minä olen Fortniten pelaaja. Laitan Fortnite tänään pitkästä aikaa ja mennään vaikka soolo. En ole ostanut Battle Passia, mitä ei jaksa. Ragnarokin. Siinä on Skull Trooperi, mun mielestä se on hienompi se tavallinen. Mitä tuu? Tai sitten se sininen. Mennäänpä vaikka tuonne, missä on näitä mönkiä. Tässä mä pääsin yppäin. Katsotaan, kuollaanko heti ekaalla. Siinä olisi kultainen vending machine. Mä oon täällä käynyt kuin playgroundissa. Enkä siinäkään käynyt tällä sisällä. En tiedä mistä löytyy aseita. Siinä on ne mönkijät. Täällä on vissiin 5 vai 6 mönkiä. Ei lähetä vielä mönkijällä. Uudittan tämä paikkas. Löytyis vielä muut. Mä voisin juua vaan tää ison sieltin tästä kun tulo ei. Minne se oikein meni? Siinä se on. No hyvä, ei kuollut ainakaan. En kuollut ainakaan heti ekalta. Ai mulla on. Menee tii aika paljon HP:tä muuten sille. Tän on siis sieltä. Lähetään tällä mönkiä. Tämä on ärsyttävä ääni, kun se tota intro laittaa tämä. Tässä on isompi ääni kuin autossa. Täällä on kolme. Mikä tämä on muutos? Mihin tässä pitää ampua? Ja ampua jonnekin taulun. Tohon taulun pitää muutos ampua.
voi vitsi, en jaksa enää koeta panoksia tommossa. En mä tiedä, että täällä on tommoinen. Tässä kaataan pikkasen puuta tässä. Hyppäkään täällä. Täältä sieltä. Olis hyvä. On ikon vaihteinen tämmönen kaku. Ainakin 10 kertaa vissiin tossakin vaihtoja vaihtu. Oho, tila tuuri ottaa pois, niin oli vahingossa tämä. Tässäkin on ovikellona. Hajoti sitten se ovikellonossa. No niin. Mistä se on se? Mistä se soi? No. En tiedä, että kiinnostaa. Hajotin kuitenkin. Miten videota? Tässä on ovikellokin, Aleksi, tullut, että mä hajotis. Oh. En mä nyt jaksa. Pelaa! En tiedä, mutta katon nyt. Mullakin on Landformeri. No, mutta kuuntele. Mä läpäisin kaikkiin. Ja näin se hajotetta. Rämpytät monta kertaa. Tuo on melko ihmeellinen. Hei, tuolla on muuten tämä. Tähän tarvii vaan 300 puuta. Saa jonkun. 300 puuta, heavy sniper. Voisin vaikka semmoisen ottaa tästä tämmöisen tilalla. Ei jätetä mönkiä tuonne. Voi hakemassa kohti se takaisin. Hakataan aikaa matskuun tuosta pikkasen. Hoitetaan tuo ovikello vielä uudesta. Nyt se on tässä on. Ei otetakaan sitten. Kaataanko kotaan? No tuon mökkiin. Se alue menee jonnekin kauas, niin mulla on sillä tavalla. Mä enpä mennyt kovin kauas. Mä katsoin, että tonne oli rakennettu. Joo, mennään nyt. Ajelemaan tällä mönkkärillä.
No hain kuva. Mä vähän niinku hainaan. Ois täällä käy kattelemassa. Ois tuolla käy, jos tuolta löytä sieltä. Sieniä kopis sit saa vielä. Otetaan joka paikasta oikealla. Mennään tästä kuvaa seinällä pississä. No. Nyt otetaan se ammoboksi täältä. Täällä on chesti, että katsotaan kuitenkin, jos täällä on jotain. Olihan siinä dessu, mutta tarvitaan. Tätä taloa ei jää tää hajottamaan, vaan lähetä nyt. Nyt lisää sieltä. Yksi osa kuitenkin meidän lisäksi. Ei täällä ole sieniä. Tässä nyt tämä. Mittareita tossa. Tiiän kahdeksan. Jees, tossa on iso sieltä. Yksi sieni vielä, että saisin täydet. Vitsi, siellä nyt boltti tuli, mutta en halua. Kun mä olisin voinut, jos mulla olisi ollut tilaa, niin mä olisin voinut ottaa tämän boltin kanssa, niin mä olisin voinut eka tällä heavy sniperilla ampua pois sen seinän ja sitten ampua tuolla boltilla sitä ei. Mä käytän kuulokkeita nyt pois, että se ei ruppisi riis. Tää uudet kuulokkeetkin varmaan ostaa joskus. Ärsyttävää sitten, kun robottia leikkii videolla. Niin. Aamulla on melkein donni, kun tonni kohtaisku. Ei paljon puuttus. 9 mun lisäksi ja mä veikkin, että ne on... Tää on huono, kun tässä mihin tuo lähtee. Se jäi tonne. Aina onks se jää apuista tuolta täältä asti. Voista mönkiäkin varmaan kohta lähteä pois. En tiedä miten kauks tää ääni kuuluu. Joudutaan hylkäämään meidän mönkiä. Hei, tossa on airdroppikin ihan vieressä. Mehän haetaan kuule tämä. Hitsi, mä katsoin, että tossa olisi äijä ollut. Eipä ollutkaan. Oli hyvä hide.
idea kuin idea jättämään tätä. Mietittävä haamua nyt. Katsotaan, että tuo näkis meitä. Mihin se laskeutuu? Menikö se tonne beissiin vai minne se jäi? Mä kuolen varmaan seuraavalle vastaan tulijalle. Mä voisin muuten sitä vuorille mennä. Täällä taitaa olla joku. Ei ollutkaan. Eipäs ollutkaan. No sielläkin on nämä äijä. Älä jollakin kahdella. Wild fightit menossa. Nyt se muuten spiikka. Onko siellä auto siellä? Siellä oli vissiin auto tai joku siellä. No nyt siellä sitten paikalleen. Pakko piikata pikkasen, se kuule sieltä. Ja sitten kun se piikkaa, niin mä en tietenkään osu siihen. Tää muista, että tuolla on tuo äijä. Jos mä rupeen ampuun tuolla, missä se onkaan, niin... Ei tuolta sivusta tuu sitten. Mutta sillä lailla sitten, no mäpä lähden. No niin. Ei vitsi, siinä meni miks äijä, se oli tuo. Ei ollut. Toivottavasti mä en nyt pasko tätäkin. Mä kuole seuraavalle. Onko se tossa? Ei, kun tuo joku oksa vaan. Toivottavasti mä nyt seuraavalle sitten kuolet tässä. No voiko tämäkin jo lopettaa tämän tulemisen? Vaan tätä sakkia kiinni tästä, niin jos mä kuolen, niin ainakaan toinen saa. Jos se ei sovi, että mä tuun tota kautta ylös, niin mä tuun sitten tätä kautta ylös. Thank you.
No niin vitsi, mä kuoli alueessa. Päästi aika hyvin kuitenkin. Niin se jäi spekki. Näpä toisen matsi. Toivottavasti tää ei särise. Saatiin joku tehtävä nyt tehty. Mulla on mikki tässä. Täällä on nämä eventit tullu. En osaa puhua nämä suomen kieltä. Olis tän matsin jälkeen. Miks lopettaa tän liven, eiku siis videon. Mennään vaan uudestaan. Kun en mä nyt mene samaan paikkaan. Voisin mennä tonne Lootlake saarille vaikka. Lentävälle saarille. Jos mä saisin asse nyt tässä. Jos mä saan asettamista, niin mä sitten jättän. Joo, en mä löydä mistä asettaa. Jaa, täälläkin on nämä uudistunut paikkoja. Täälläkin on muuttohommia. Eihän mä nyt siihenkään voi... Noniin. Tämä menee varmaan hyvin tämä peli sitten. Kuolen ekalle, kun mulle asettu. Voisin tonne mennä katsomaan, löydykö tuolta ja millaista asettua. Tää näkyy pienemmällä mun mielestä nämä materiaalit. Täälläkin ne näyttää ämpölyiltä, kun ne on rajattu nuo numerot. No niin, täällä oli sentään joku ase. Onkin tossa puskassa ollut joku. Joku meni mönkijällä.
Mä täällä on jollakin skarri tuolla. Jos mulla olisi joku... Ei tämmönen heilu vaan se, vaan kuin semmonen eri... Onko täällä levy? Suottaa piettä on ja suottaa piettä ei. Tappoi itsensä samalla. Hyvä, mä juoksen sen perään. Tappoi itsensä, nyt mä lopetan, heippa.